Jos harkitset silmäleikkausta, kannattaa kiinnittää huomio klinikan toimintamalliin. Sillä on nimittäin aika suuri vaikutus hoidon laatuun ja riskitasoon. Meillä täällä Erottajankadulla toimimme kansallisen taittovirhekirurgian laatustandardin SFS 7515 mukaisesti. Käytännössä se tarkoittaa todellista vastuunottoa sun silmäleikkauksesta. Me tarjotaan Suomen kattavimmat takuut, ja silti me halutaan pitää silmäleikkausten hinnat matalina, koska suhdannetilanne nyt on mitä on. Pystymme tarjoamaan huippulaatua edullisesti, koska me ollaan pieni klinikka, ja meillä ei ole pääomasijoittajia vaatimassa jättiosinkoja. Niinpä meillä on mahdollisuus pitää kulurakenne hyvin kohtuullisena, ja siitä tietenkin hyödyt sinä. Saat meiltä huippulaatuisen hoidon erittäinkin edullisesti. Mitä huippulaatu käytännössä sitten tarkoittaa? Esimerkiksi sitä, että annamme aidot laatustandardin mukaiset takuut lopputulokselle. Se tarkoittaa myös sitä, että käytämme uusimpia tutkimus- ja kuvantamislaitteita, joiden avulla pystymme aikaisempaa tarkemmin kartoittamaan yksilöllisiä riskitasoja. Samalla saamme paljon tärkeää tietoa siitä, millainen toimenpide parhaiten sopii juuri sinun silmillesi. Se näkyy tietenkin lopputuloksen laadussa eli näön tarkkuudessa. Tärkeä osa laatutyötä on tietenkin silmäleikkauksen esitutkimus. Meidän standardin mukaisessa toimintamallissa esitutkimus tehdään laajimmalla mahdollisella tavalla, ja se tietenkin pienentää riskitasoja. Kerron tuossa seuraavassa videossa enemmän siitä, miten voit huolehtia turvallisuudestasi hyvin helpolla ja yksinkertaisella tavalla.